Joo. Joko se meni ei se vielä näy. Kyllä katse näillä sekunneilla. No niin, iltaa, sinnehän se meni. Joo, katsotaanhan mitä sieltä Nvidia tuopi Cessissä. Sehän tuossa muutaman minuutin päästä alkaa ja jääkkärille iltaa. Tosiaan tämä AMT-hommahan menee tällä lailla sitten, että 5. päivä ja kello 4.30. Sehän pitää yöllä herätä katsomaan tuota. Hemmettiläinen, joo. No, eipä sille mitään. Kyllä. Joo, katsellaanpa äkkiä tässä tilasto, että onko nyt on lähtenyt iso lasku. No, ei ole ollut mitään videoita eikä mitään, niin eipä tässä nyt sillä lailla, että vaan niitä on tulolla tuossa, joo. Ja tällä viikolla huomenna käy hakemassa sen, joo, Cesselive, se alkaa ihan muutaman minuutin päästä tuolla. Joo, niin tällä viikolla huomenna käy hakemassa se uuden hiirenkin kans, niin siitä tulee, kertaista ei huomenna tuu sitä, no en minä tiedä vielä huomenna, mutta joku päivä tällä viikolla niin tulee se tuolla uudella kameralla ja sitten sitä hiirtä vähän live-streamissä käyvät testailemassa, että minkälainen. Muutamassa pelissä testataan ja näin. Toivottavasti 4060 Ti tulisi. No mikä ettei, joo. Saapi nähdä nyt, että mitä sieltä on tulossa, kyllä. Itellähän nyt ei tässä mitään ollut viimeisien aikana mitään. Tuo on se viimeinen unboxausvideo, jotka ei ole käynyt katsomassa, niin saa käydä ja näin ja sitten oli tuo Logitechin Streamcami juttu ja joo, tuo 4060 voi hyvinkin olla kallis juttu, joo, pitääpä aukasta energiajuon. Eli ehkä voivat testata, mut niin, kyllä. Joo, se olisi aika epätavallista, jos noin pian. Koska viimeksikin, kun tuli vaikka 3090 ja nämä, niin siitä meni tovi aika ennen kuin tuli 3060 sitten. TI toki tuli saman vuoden lopulla. Nytkö se alkaa? No niin, nyt se alkaa. Pikkuhiljaa sieltä, joo. Ja iltaa joppuksellekin. Jep. No 4070 ainakin voi tulla, mutta en tiedä tuleeko muut. Mutta varmasti tulee tuo 4070 Ti. AMTltä ite uutta Ryzen 3T-prosessori. No niin, nyt lähti. Kai se lähti. Hi everyone, Happy New Year and welcome to CES 2023. No tekstit pois. AI will define the future of computing, and this has influenced much of what we are covering today. I will kick it off with gaming, Stephanie Johnson will cover creating, and then Deepu Tala will give an update on robotics. Finally, Ali Khani will talk about new partners in tools and automotive. So let's get started. Ja iltaa kaikille, jotka on tullut paikalle. Last year proved challenging on many fronts, yet gaming left 2022 stronger than ever. We added 20 million new PC gamers to our ranks, and 100 million since 2019. Steam peak daily users reached a new high of 32 million, up 16% from 2021. Esports viewing hours increased 40% over the prior year.
The 2022 League of Legends Champions Finals broke a new audience record. And no one missed the Call of Duty Modern Warfare 2 release, which exceeded $800 million in the opening weekend, bigger than the combined openings of Top Gun Maverick and Doctor Strange in the Multiverse of Madness. Last fall, we introduced a quantum leap in PC gaming, our Ada Lovelace architecture. Ada features next-generation shader cores, RT cores, and tensor cores, and breakthroughs in graphics like shader execution reordering. Ada also delivered a stunning advance in neural graphics. AI will change gaming forever. Every RTX GPU comes bundled with a supercomputer, training AI networks to generate high-resolution frames from a lower-resolution base. The AI inference is then done in real time on RTX tensor cores. This is DLSS. With Ada, we introduced the next breakthrough in AI-powered graphics, DLSS 3. DLSS 3 uses AI to generate entirely new frames outside of the graphics pipeline, boosting game performance up to 4x over legacy rendering. For CPU-limited games like Microsoft Flight Simulator, DLSS 3 frame generation doubles the frame rate, and the supercomputer is always running as we continue to enhance the network to better understand different classes of game content. Look for our next DLSS 3 update later this quarter. DLSS 3 momentum is in high gear. There are over 250 released games and creative apps that have turned to AI-powered DLSS to boost performance. And DLSS 3 is being adopted by developers faster than any prior Nvidia tech, with 50 released or soon-to-be-released titles. Let's take a look at DLSS 3 in action in some of today's biggest games. Niin, pitää se sanoa, kyllä. Joo, aina minä oon se sanoo. Aina oon sanon. Joo. Kiitoksia tykkäyksestä, joo. Mäkin haluun kuulla, koska pistin tykkäyksen. No niin. Sinne meni jo 2. Kyllä. And there is more to come. Witchfire is an upcoming dark fantasy first-person shooter from the Astronauts, a BAFTA-winning studio and a team behind Painkiller and Bulletstorm. I'm excited to announce that Witchfire will feature the AI performance boost of DLSS 3 when it launches in early 2023. Let's take a look at exclusive new gameplay of Witchfire. En tiedä, Niki. Kyllä se aina se 4070 Ti. Jotain varmasti tulee. Ehkä 4070. Joo, tuo peli saattais olla ihan hyvä. Vähän tuommoista Doomia ja Metal Hellfirein meininki. 100, kyllä. Kiitoksia. Tuo saattaa olla hyvä peli, tuo Witchfire. The Day Before is an open-world MMO survival game set in a deadly post-pandemic America, overrun by flesh-hungry infected. It's one of the top most wishlisted games on Steam. Today we are announcing The Day Before will launch March 1st, featuring ray tracing and DLSS 3. Here's an exclusive look at The Day Before with RTX on. Siinä uusi selviytymispeli. Tuo voi olla kans hyvä porukalla pelata. Joo. Tuo on kans semmonen mikä menee ostoon. Elden Ringiä tämä ehdottomasti. Vähän tuommoista Teetsetaa meininkiä, niin ite tykkään.
Tuohi voi pitää paikkansa, mitä Joppus laittoi kyllä. Warhaven is a medieval fantasy sword fighting experience by Nexon. It will pit teams of 16 players against one another in brutal battles with blades, bows, and magic. Niinpä, noita VV2-pelejä pitäisi tehdä lisää. Will be accelerated by Nvidia DLSS 3 when it launches later this year. Here is an exclusive new look at Warhaven. No, kyllä ne sieltä tulee sitten. Tässä uusi. Tämmönen peli voisi olla ihan hyvä. Vähän tämmöstä Witcherimeininkiä, mutta porukalla pelata. Melko sen boosti antaa tuo DLSS. Vissiin netissä pelataan. Warhaven. Tuo voi olla hyvä. Throne and Liberty is a brand new IP from NC Soft. 4080 olisi melkein 4090 hintainen, joo. Guild Wars 2, Lineage 2, and Blade and Soul. Coming in 2023, RTX gamers will jump into boss raids with the performance multiplier. No eihän se nekin juuri DLSS-lläkään heikkene se kuvanlaatu. Ainakaan sillä kuolityllä. Toki vähän pehmenee, vaan hyvin vähän se 2.0. Ja riippuu pelistä toki. Et kyllähän tuo DLSS 3 on se uusi juttu tiete. Tarvitaan 7950 XT AMD:ltä, jep. Se kyllä tulee niin outoa aikaa, niinku kirjoitinkin sättiin ihan ylös se AMD:n striimi, ettei mitään järkeä. Kun meikäkat herää aamuyöllä 4 sitä kattomaan. Niin, tai T-Intilalta Pro 7900 XTX Pro. Kiitoksia tykkäyksestä. Where you take part in explosive encounters in a mad and sublime utopian world. Releasing February 21st, RTX gamers will explore this twisted sci-fi world with DLSS 3. Let's take a look at exclusive new gameplay of Atomic Heart. Osaaja, no niin, kyllä. Tajuu vaivot aamukello 6. Oho. Eiku kello 4 piti sanoa. Jaa, taas vähän tommonen erilainen peli. Autolla voi lentää ja kaikenlaista. We built GeForce Now to make high-performance gaming accessible Tavaraa to ruudulla billions of ainakin gamers. paljon tossa It pelin is now serving more games to more countries than any other gaming service. Subscribing to GFN puts a GeForce RTX GPU in any client, including Chromebooks, phones, low-end laptops, even MacBooks. 25 million members have enjoyed playing over 1,500 games, including Fortnite, Genshin Impact, Far Cry, and Apex Legends. With more games added each week on GFN Thursday. GeForce Now continues to expand globally through our network of partners that now include Rain Communications in South Africa, YTL Communications in Malaysia, and GFN.am in Armenia. I'm excited to announce that the ADA-Lovelace architecture is coming to GeForce Now. The new RTX 4080 SuperPods will deliver an amazing 64 teraflops of graphics goodness to each gamer.
Että mitä tarvitaan, että tiettyihin hertseihin. And will include full ray tracing and DLSS 3. For competitive gamers, we're also bringing Nvidia Reflex to GFN. The RTX 4080 SuperPods can render and stream at 240 frames per second. When combined with our Reflex technology, it achieves click-to-pixel latency below 40 milliseconds, a first in cloud gaming. That is about half the latency most console gamers see. Take a look for yourself. Pitkää ajan ovat tehneet. Ja täällä on taas näitä. Vastahan se oli Kokkosella esitys tuosta 240 hertsisestä näytöstä ja niitähän saa jo niitä AOC-näyttöjä. Oliko se 200 € välillä alle? RTX 4080 will be available in our new Ultimate membership, which is replacing our highest tier, the RTX 3080 membership. Only Ultimate members will have exclusive access to our highest performance GPUs and can stream at up to 4K and 240 frames per second. RTX 4080 availability will start in select data centers in late January with added coverage across North America and Western Europe throughout Q1. All RTX 3080 members will receive the Ultimate upgrade and be among the first to become Ultimate members. And more exciting, the price to existing 3080 members will remain the same, just $19.99 a month. The GeForce RTX 4090 and RTX 4080 launched last fall, delivering our biggest leap ever in performance and power efficiency. The RTX 40 series extended our leadership in graphics, including ray tracing, AI-powered DLSS, and Reflex for low-latency competitive gaming. Today, I am excited to announce our next GPU in the family, the GeForce RTX 4070 Ti. No niin, siinä on TI. Katsotaanpa mitä tapaa. Mihin se menee Nvidia mukaan. It will max out your 1440p gaming monitor, delivering over 120 frames per second on modern games like a Plague Tale Requiem, Warhammer 40k Dark Tide, F1 2022, and Spider-Man Miles Morales. With the power of DLSS 3, the 4070 Ti delivers 1.8x performance across a range of titles, while consuming almost half the power. The RTX 4070 Ti 800, eli se tuli Suomessa olemaan noin 1000 €, jotta tuommoista. And 641 teraflops of fourth generation melko varmasti. It features dual AV1 encoders to double the performance 1000 €, niin on niinku Ville 843. Will be available on January 5th ei se with a starting price of $799. The RTX 40 series is the ultimate GPU for serious gamers and niillä creators. nyt on pakko ruveta myymään halvemmalla noita nykyisiä 3090 ja noita. Starting at just $329. Gamers and creators are turning to RTX laptops to drive the most demanding games and apps. On se kallis, on. Portability has fueled RTX laptop ottanut Suomi. Muistan kun naurettiin 2080 Ti-ostajille, kukaan nauraa nykyään. Niin. 3070 oli jytkykjulkaisu siihen 500 € hintaan silloin, kun se korvasi 2080 Ti:tä. Melkein pärjäsi joissain peleissä, mutta samalle suoritustasolle meni siihen 500 € hintaan. The result is a massive 2/3 reduction in power at the same performance. Put another way, Ada beats our current flagship GPUs with 1/3 the power. Today we are announcing the GeForce RTX 40 series laptops. They are 3 times more power efficient and bring the Ada architecture, DLSS 3, and new Max-Q technologies to the next generation of laptops. Across gaming and creating, RTX 40 series laptops deliver up to 4 times the performance in the most demanding apps, blowing away the previous generation in creative apps like Blender and Art, and top AAA games like Cyberpunk 2077. For years, we've worked with system OEMs and CPU manufacturers to look beyond the GPU to a full system design approach to
to performance and portability. We call it Max-Q. We optimize every aspect of the laptop: the GPU, CPU, memory, thermal, software, display, and more, to deliver powerful devices that are thin and quiet with great battery life. And with every generation, we have featured new technologies that take laptops even further. Today, we are introducing 4 new Max-Q innovations. DLSS 3 has been optimized for laptops, built into all of our Max-Q technologies, including whisper mode and battery boost, improving the performance, noise, and battery life by up to 2x. We've partnered with memory manufacturers to offer the lowest voltage DDR6 ever shipped. And tri-speed memory control that enables the GPU to switch to newer, low-power memory states dynamically. Finally, Ada's on-chip memory has been optimized for Max-Q, doubling the bandwidth, increasing the size 16x, and improving clock gating. Our focus on laptop design and Max-Q has led to a massive 22 times increase in efficiency over the past 6 years. Highly portable 14-inch laptops are becoming the fastest growing form factor. Over 13 million were sold last year, twice as many as in 2020. But 95% of these laptops are only capable of basic productivity tasks. Thanks to the RTX 40 series, 14-inch laptops are transformed and able to take on tasks never before possible, like ultra-fast 3D rendering in Blender, or cutting-edge AI tools in popular apps like Adobe Photoshop or Premiere Pro. They are also gaming powerhouses, up to twice as fast as a PlayStation 5, but 1/6 the size. You can play the latest AAA games like Cyberpunk 2077 with ray tracing and DLSS. Connect them to an external monitor, and your 14-inch ultra-portable becomes a desktop-class gaming rig or creator studio. Today we are introducing the new RTX 4070, 4060, and 4050 laptops. Faster than our last generation flagship laptops at 1/3 the GPU power, delivering 80 frames per second, 1440p ultra gaming, and transforms creating, like rendering scenes in Blender that used to take 2.5 hours to just 10 minutes on RTX. 40 series laptops start at just $999 and will be available on February 22nd. The Ada architecture has also enabled a new class of enthusiast laptops. I'm excited to introduce today the new RTX 4090 and 4080 flagship laptops. They start at $1999 and will be available on February 8th. These are the world's fastest. Gamers can play on up to 3 4K monitors for surround gaming at 60 frames per second, enough to power a professional-grade driving simulator. Creators can use Nvidia Omniverse at 4K for 3D design with full simulated physics, lighting, and materials. Live stream your games at 4K 60 frames per second with AV1 to Discord. And Ada's new dual-channel encoders cut video export time in half. The RTX 40 series is our biggest launch ever. There are laptops coming from every major OEM. With a huge variety of devices, there is an RTX laptop for every gamer and creator. Now I'd like to introduce Stephanie Johnson, our Global Marketing VP for Studio and Cloud Gaming. Thanks, Jeff. Gamers demand the absolute best performance, but they are not alone in those needs. With over 110 million professional and hobbyist PC creators, the market continues to grow, fueled by powerful technology. 2D artists are moving to 3D. From game modders to graphic designers, the growth is staggering at 42% year over year. AI eliminates tedious tasks and brings new assistance to the creative process. And video workloads are moving to real time. Joku vaan tosta 4070 Tiistä niitä speksejä nakkeli tuolla YouTubessa. Muista mikä kattelin tässä aamupäivä. Professori Xavier. Over 110 RTX accelerated apps. Dozens of SDKs and studio drivers to deliver continual performance updates. The heartbeat of the studio platform is found in Nvidia Omniverse, where creators can connect those accelerated apps and collaborate in real time.
3D creators use many specialized design and content creation tools to complete projects. Those tools don't easily interact with one another, making it hard for artists to iterate quickly or bring their projects and assets from tool to tool. Oliko se tuossa jo maininta, että milloin kortit tulee? Ei ollut vielä. Kiitoksia tykkäyksestä. Kyllä se varmasti tulee sehin jossain Creators see the aggregated scene instantly come together without lengthy import and export cycles. Changes happen in real time across the connected apps, whether a single artist working in multiple apps simultaneously or a team Viime vuonna kesti 2 tuntia Nvidialla tämä Cessin juttu, vai olikohan siihen samaan pökkyyn AMD, niin se taisi olla, sillä se kesti niin pitkään. Koska se oli se, siellä on Pekka Varis mainittu oikeassa alakulmassa, Shanghai Wangin vieressä vasemmalla. Let's take a look at 6 freelance creators using their favorite 3D tools. RTX Studio laptops, new GeForce RTX Ada GPUs, and Omniverse Nucleus Cloud to build a scene together. Hey everybody, thanks for jumping into today's collab. Where's everybody coming from? I'm in London. Finland. I'm in Florida. Vegas. Siellähän se Pekka Varis on. Cool. All right, well, I was thinking we could do an experimental short film in Omniverse using some assets we have on hand. But first things first, we need to get some characters into the scene. Oh, I've got a couple of characters. Here's 3D and Figgy. What do we all think? Amazing. That's so cool. What did you build those in, Rafi? I made 3D in Shapes XR. Ei, RTX 40 filpiirreläiset on January 5 of... Joo. Amazing. Yeah, I love 3D. Have you ever thought about putting in eli menneekö se niinku... Mä en muista noita englanniksi noita kuukausi. Tommosen löysin, en tiedä pitääkö paikkansa. Perfect. Joo. Oh, awesome. Raph, you want some mocap on 3D? Oh, yes, please. That'll be fun. OJ, what are you using? I'm using Xsense right now. Wow, so cool. Nice. That's awesome. Hey, I have this background I made in Blender. What do you guys think of this? Nice. Love it. Oh, that one's brilliant, yeah. Yeah, rendered in really fast. Yeah, RTX is insane. Torstaina sit tulis. Joo, no niin, kyllä. Looking good, but maybe it could be a little bit more epic. Ja silloin on AMD:llä se oma aamu 4-5 aika, jossa pitää paikkaansa. Wow, that's so cool. That's just brilliant. Tuo aikataulut. What if they escape the storm? What do you guys think of that? Okay, but how are they gonna do that? Maybe that balloon over there? Yeah, the balloon. Where did that come from? Okay, we should probably get out of here. I think we just took Toy Jensen's balloon. Jaa, päähenkilöhän sieltä nahkatakki-tyyppi, joka veti sen joululaulun. Siitähän oli video tullut tuossa 12 päivää How about we sitten. take them even higher then, like into space or something? Love it. Okay, so now they're space adventures, that's it. Oh, perfect. Actually, Shengyu has a satellite. We should totally add it. Sure, please use it. Oh, yeah. Sweet. Oh, cool. And they could go all the way to the eye of the Jupiter to see. On se kehittynyt älyttömästi tuo 3D-homma. Oi voi. New GeForce RTX 40 series GPUs power Sitähän se on ollut jo tässä Omniverse parin, 3, 4, 5 vuoden ajan. For cloud 3D collaboration in free early access now. And Omniverse is just getting started. With the Alpha Blender release available from the Omniverse launcher, users can easily generate realistic facial expressions from an audio file with audio to face, and optimize their Blender scene for multi-app collaboration with Omniverse. We're also excited to introduce a new suite of AI tools and experimental plugins using the power of AI as the ultimate creative assistant. Samsa sanoi, että päivän aikana saa julkaista testitulokset, kun ne tulee myyntiin siitä. Sillä on ollut se kortti jo pitkän aikaa vissi. Hetkonen. Niinhän se on ollut. Tai onkin varmasti ollut. Joo, niillä on pakko ollut jo testejä tehdä siitä. The world to Nvidia RTX Remix built on Omniverse. The easiest way to mod classic games. Where AI, software, and hardware come together to enable fans to channel their creativity and reimagine the games we all grew up loving. The modding community can't wait to get their hands on Remix. And we've already enabled 2 amazing modders to bring RTX to Portal's most famous mod, Portal Prelude, preserving the timeless gameplay while relighting it with full ray tracing. RTX Remix Early Access is coming soon. And with Nvidia Omniverse Ace Early Access,
Developers will be able to more easily create intelligent, interactive avatars with the combined power of Nvidia's many AI tools. Let's take a look. Nvidia Omniverse Avatar Cloud Engine, Varmaan also known as Jimille ACE, Pro opens a Shoppiin new tulee world of taas possibilities for alkueräkortteja bringing avatars to MS-hintaa. life. Jimillä voi olla By sitten taas combining the realistic tones of arvontaa, Nvidia kuten oli Real Speech 4080 with the kortin lifelike expressions and gestures julkaisuussakin. No from joo. animation AI like audio to face. Creating the next generation No of digital tuossahan se interaction veti has sen never been easier. jouluesityksen tuolla Ace lets you breathe life into a wide range of avatars. From 2D Sitä voi pian portraits driven kotona by tehdä video elokuvia, And 3D animea, characters from top piirretty. avatar creation platforms like Ready Saa Player Me. tuommoisen kunnon ACE is now kortin. available for early access development, Joo, connecting the core joo. AI building blocks of avatar intelligence to virtual characters built on any engine, and deployed at scale on any public or private cloud. I can even answer Joo, challenging vähän questions using the power tällä of a viikolla large tämmönen language model. erilainen Together with PC-tekniikka Nvidia striimi, Omniverse kun Avatar Cloud Engine, will make the metaverse a tuli smarter, nämä more Cessin engaging jutut space ja for all. nämä. AI-assisted creator tools are also expanding throughout our NVIDIA Studio apps. NVIDIA Canvas allows creators to paint with materials using simple brushstrokes and AI to quickly conceptualize a beautiful image. With the new Canvas 360 feature, artists can create panoramic scenes and export them into any 3D app or platform as an environment map. These can be created and iterated upon quickly to change background and lighting in a 3D scene. The Canvas 360 beta will be available to download for RTX users later this quarter. NVIDIA Broadcast enhances your mic and webcam. With the latest update, we are adding eye contact to the feature list. Come take a closer look. Eye contact will change the position of the speaker's eyes to appear as if you're looking at the camera, Mitä, allowing pystyykö for better tuolla audience engagement. maalaamaan In this sen case, kameran allowing you to tausta, read the jos script from käyttää a tuota screen next to the camera broadcastia? while I still engage with you. The new NVIDIA Broadcast update will be available to all RTX users Meikäläisellä, later this month. no, en minä ole kyllä ajatellut Watching tuommoisia video is one of the käyttää. most popular activities on PCs today. 90% of online No niin. videos run at 1080p or lower, while nearly half of RTX users Aukasinpahan have higher muuten tuon resolution monitors. kortin ja vaihon This tahnat mismatch can siihen, blur niin your asteella self-visual kahdella experience. vaan parilla Today we're asteella announcing laski vaan RTX Video lämmöt. Super Resolution, using Saanut AI to improve turbiin the toisessa quality of kuvassa. internet Jep. video streaming in two ways. Oho, First, by removing blocky compression artifacts, katsotaanpa and mitä second, by täällä upscaling video parannella. resolution. This AI-accelerated combination improves video Super sharpness and clarity resoluti. on Kyllä se high-resolution vähän displays. paransi tot. RTX Video Melko Super paljonkin Resolution tuota will enhance kuvaa video tuolta stream in kauempaa, Chrome kun and käytti Edge tuota browsers super starting this resolutia. February on RTX 30 and 40 series GPUs. Jes, on Now let me hand it 30 hit tuo korjaushomma Thanks, Stephanie. tulos. Gaming has Onneksi. grown beyond entertainment. Korjaa videon laatua, jos haluaa. Creating has grown En beyond niinku photos and hehkuta videos tota to asiaa, vaan virtual voi worlds se olla rendered ihan with 3D käytännöllinen cinematic jossain. graphics and true-to-life physics. And the RTX platform No is niin, mitä powering nyt? this growth. Today we covered Läppäreitä several lisää, topics. läppäreitä. RTX Aika momentum paljon paransi, continues to build. kyllä. Ray tracing and AI are defining the next generation of Niin, content. niin. And one of our greatest inventions, DLSS 3, has become our fastest adopted. NVIDIA Studio, with Omniverse at its heart, powers RTX Remix and our new avatar platform, ACE. The 40 series performance and power efficiency is enabling a new class of laptops, Tässä saattaa including olla, 14-inch mitä nämä gaming and nyt. creating powerhouses. En usko, And the new että tämä 4070 mikään Ti for kauhean desktop pitkä. brings Kato. the Ada architecture down to $799. Avaiplet, ja Finally, kyllä se the on RTX 5. 4080 päivä is coming tuo. to Oli GFN. tuossa. Jäi Millions more hoksaamatta. gamers will Oli have se, access to the Ada kyllä. architecture with our Jep. ultimate membership. Eli torstaina, Now, here's Deepu keskiviikkona Talent to tulee share ne with you our latest innovations in robotics. jutut Thanks, ilmi ja näin. Shortage of labor and effects of the pandemic Tulokset. have accelerated the deployment of Saavat robots in tulokasta. various industries, such as manufacturing, retail, agriculture, logistics and warehouses, delivery, and healthcare. We have been working on a robotics platform named Nvidia Isaac for over 5 years, building on top of Nvidia AI and Nvidia Omniverse. Broadly speaking, the robotics challenge can be broken down into two categories. The first category is the continuous development and operation of the robot or fleet of robots. The second category is Näissä the on aina runtime of vähän the physical robot.
erikoisia höpötyksiä. Nyt näitä Skynet-juttuja, niin justiin oli tulossa tuolta näitä erikoisia höpötyksiä. We have been methodically adding tools to simplify this. The biggest part of it is simulation, and much of this presentation will focus on Isaac Sim and how innovators in the robotics industry are successfully using Isaac Sim to accelerate their development. Physically accurate robotic simulations require numerous 3D assets to build the proper environments to develop and test robots. Tässä näkee, miten jäätävä laskentanopeus GPU:lla on vs CPU. Niin. Isaac Sim-ready assets address this problem. Replicator is the tool for synthetic data generation. Augmenting real-world label data with auto-labeled synthetic data vastly improves AI model accuracy and reduces the time to create the AI model. Pre-trained models and the Tau toolkit provide a great starting point to rapidly train, adapt, and optimize AI models. Mä haluun Terminaattori itselleni mieluummin. GPU-laskenta ei vaan taivu ihan kaikkeen. Moro Santelin teki, joo, ei se välttämättä ihan kaikkeen mene. Eikä meekään varmasti, joo. We are working with the ROS community to accelerate Isaac. The robotics ecosystem is large and complex and spans across industries. As we expand the breadth and depth of the Nvidia Isaac platform, adoption continues to grow. Kohta traktoreita ja itse pellot satelliitin kautta alueen mitä koneen one or many parts of the platform. You can see several of our ecosystem partners at CES this year. John Deere, Skydio, Agrist, Gluckskine, Septon, and Soul Robotics. No joo, kyllä. Who have also received kyllä ne jossain päin ajaa, joo. We enabled Isaac Sim in the cloud. Any cloud, your choice. This has made Isaac Sim more accessible, scalable, and collaborative. A developer is no longer limited by the capability of their PC kyllä or siellä melko paljon on siis sitä automatiikkaa. With a single click to the cloud from a browser. Joo. The ability to simulate tens, hundreds, if not thousands of robots in parallel is one of the ajatellaan vaikka robottinavetoita, kun niitä alkoi Suomeen tulemaan tuossa 15 vuotta takaperin, 10-15 vuotta sitten, niin se oli jo melkoinen juttu tuossa maatalousalalla. Tiedän monia täällä päin. No 3 on semmoinen robottinavetta. Kohta kokki täyttää konetta, mikä tekee annokset asiaksi. Niin, ja on näitä astianpesukoneita on ja uuneja, mitkä on sinne vaan näppäillä jutut ja ne pesee itsensä ja mitähän kaikkia, voi. Ja maksaa semmoset laitokset keittiölle, niin varmasti monta kymmentä tuhat. Pizzarobotti on jo näinpä. And deploying physical robots that were developed and tested virtually first. Teleexistence has deployed beverage restocking robots across 300 convenience stores in Japan. Deutsche Bahn is training AI models to handle very important but unexpected corner cases that happen rarely in the real world. Sarcos is developing pick-and-place robots for solar farm installation. Ready Robotics is teaching programming of industrial robots with Isaac Sim. Festo uses Isaac Cortex, a tool in Isaac Sim to simplify programming for cobot skills and transfer from sim to real. Flexive is using Replicator for synthetic data generation to train AI models. Universal Robotics is using Isaac Sim for workforce development to train end operators from the cloud. Fraunhofer is developing advanced AMRs using the physically accurate and full fidelity visualization features of Isaac Sim. Today, we are announcing the next release of Isaac Sim. The new features include improved camera and LiDAR support to more accurately model real-world performance, a new conveyor building tool, a new utility to add people to the simulation environment, a collection of new sim-ready warehouse assets, and a host of new popular robots that come pre-integrated.
For ROS developers, Teleportti this olisi release hyvä upgrades support keksintö. for No ROS to joo. Humble and Windows. For robotics researchers, we're introducing a new tool called Orbit, which provides operating environments for manipulated robots. We've also improved Isaac Gym for reinforcement learning and updated Cortex for collaborative robot programming. There are many more new features, and the list is rather long, but suffice it to say, there's something for everyone in the new Isaac set. We are committed to advancing robotics and arguably investing more than anyone else in the world. We are well on the way to having 1,000 to 1,000,000 times more virtual robots for every physical robot pitkään aikaa. Siellä on jo noita robotteja linjatöissä käytettyjä joka paikassa. Toki siellä on aina ihminen siellä täällä tekee jotain, mutta kuitenkin pääasiassa roboteilla. Now, here's Ali to talk about autonomous vehicles. Thanks, Deepu. Developing self-driving cars is one of the most complex AI challenges of our time. It requires two computers, an AI factory in the data center that is used for software development and testing, and there's an AI computer in the car. The bigger computer is the AI data factory in the cloud. OEMs need to process massive amounts of data collected from their fleet and then curate, label, and train their AI self-driving software models. Using Nvidia's Drive Sim, you can then test and validate this self-driving software in the digital twin of these cars on millions of scenarios every day. All this software runs on Nvidia DGX and OVX servers in the cloud. Now in the vehicle computer, Nvidia Drive provides a suite of full-stack self-driving and cockpit application software. This includes the operating system, middleware, parking, self-driving, and various in-vehicle cockpit applications. Nvidia is unique in Hei, that we're muuten the only tietääkö company sateissä helping the porukka, onko industry sillä end-to-end, Intelillä from tulossa the complete mitään AI data Cessistä factory in the sieltä cloud liveä to tai the mitään? full software stack running in the Olisiko niillä cloud. nyt jo The traditional vehicle architecture nyt is very jotain näin? distributed. Sillä kysy, että olisikohan niillä mitään näytöohjaimia tai There are mitään sen computers for your power seats kummallisempaa and nyt. windows, your cockpit displays, driver monitoring system, as well as your parking and self-driving applications. The Nvidia Drive platform is designed to simplify and centralize the architecture for software-defined vehicles, Enempi se enabling a AMD leap in siksi, performance koska and sieltä voisi capability tulla while mahdollisesti reducing se energy uutta consumption and cost. 3D-prosessori, We recently announced our Drive Thor SoC. päihittääkö se It's the Inteli first advanced prossu? robotic central computer that Ei taida Nvidia olla has built Intelillä with vielä the safety näyttää and security seuraavaa required to sukupolvea. allow No, multiple niin, vehicle se varmasti applications to voi run in olla, parallel. joo. With Thor, OEMs can redesign their vehicles to have an architecturally compatible high-performance computer and sensor AMD:llä niin suite ihme aika. across No, their entire fleet. katellaan tämä tässä The ja automotive käydään industry sitten is katsomassa undergoing noita two juttuja technology vielä tuossa. disruptions at the same time. AMD:llä tosiaan niin ihme giving aikaan OEMs the tulee se opportunity striimi to sitten. re-architect their vehicles from the ground up to be energy efficient. En muista, Plus, että olisi advancements in Intel autonomous pitämässä driving mitään and Ces advanced juttua. AI Varmaan ovat cockpit siellä, mutta ei require a mitään major ihmeellistä investment in AI julkaisua. software Joo. development and data factory operations. Mitä tulee These two näytöohjaimiin, disruptions jep. are just starting. Joo. Today it represents just about 10% of cars or 10 million a year. In the next decade, this opportunity should grow nearly 10 times. Essentially, all cars will be electric and support self-driving. There are two contrasting strategies and business models in automotive. Traditionally, auto OEMs have been in the business of selling vehicles. With this type of mindset, they build vehicles that are focused on being at their best for their production date. These OEMs specify basic computers and sensor sets for their entry cars, average computers for their mid-segment cars, and high-end computers with a rich sensor set in their premium cars. Oli muuten tullut se Logitechin uusi hiiri, pitää käydä huomenna hakemassa postista ja siitähän tulee tällä viikolla joku päivä sitten se testilive-stream. Mä herään muutenkin ihmepaikosta ilman automaattista taksia. These OEMs will focus Se on on the vaan installed ihme base of aikaa cars they have on Suomen the kannalta. road, and how they can Valtamarkkinoiden best mukaan se improve on the just features sopivaa and aikaa se functions over the life of AMD-striimi. No these joo, en This tiedä, business minä model kyllä herään unlocks the siihen potential for aikaan more ja than $10,000 katoo of sen joka value to the tapauksessa. customer, as well as additional software revenue to the OEM.
The Nvidia Drive platform is developed to be open and easy to program. We're proud that hundreds of diverse partners in the automotive ecosystem are developing software on our platform. Joo, pitää käydä huomenna hakemassa se. Ja sitten tuohon kameraan tulisi se liiti, niin pääsisi tällä viikolla live-streamissä testailemaan. Oli tarkoitus alun perin video tehdä, vaan että veettäpä live-streamissä. Katsotaan mitä siitä. Mitä sillä tunnin kahden ja muutenkin tuosta kamerasta sitten vähän siinä samaa. With leading electric range as well as state-of-the-art AV technology while reducing time to market. It's clear that as next generation of cars become autonomous and electric, viikonloppu menee kun lataa pelit. Niin joo, kun Ville 83 on ne jutut siellä täydet. Edellisen 3 sukupolven tehokkain peliprosessori, kyllä. Today we're announcing that GFN is coming to the screens in your car. Powered by gaming supercomputers in the cloud, GeForce now connects to the world's biggest digital game stores, so users can stream across any device, including internet-enabled cars. No special equipment required. Stream and play the biggest games while you charge. Ei Intelillä ole tulossa mitään hetken 3900 KS ehkä. 2.48 pitäisi riittää koneessa. Luulisi riittävän, kun itsellä Tera riittää. Paljon pelejä pystyy ja välillähän niitä tulee poistettua ja näin. Jossain vaiheessa ostan vielä tuohon toiseen paikkaan SSD-aseman. Sitten se saa kelevät. Hyundai Motor Group, and Polestar are all working with Nvidia to enable the vast catalog of game titles to be enjoyed in their cars. In the past, we've shown how important the metaverse is in the development and testing of autonomous vehicles. Drive Sim, built on Omniverse, enables us to create a visual twin of our roadways to ensure that the AI car can safely navigate through complex environments. Today, I'm announcing that Mercedes-Benz is using the same digital twin technology to plan and build more efficient production facilities. Ajatellut, että semmoselle ikinä tarvesta olisi tuolle USPClle, vaan nyt sille yhtäkkiä oiskin tarvesta. Nvidia Omniverse is a scalable end-to-end platform enabling all industries to build and operate digital twins for scientific research, infrastructure, product design, onneksi on noita muuntimia. And more. Now, Mercedes-Benz is using Omniverse 2020 vuonnahan ne on tullut nopeet 550 tai siellä 2000. Niinkö ne on? Tapa kattoo. Using digital twins created in Omniverse, an assembly line for a new model can be reconfigured in simulation without interrupting current production. Production planners can synchronize plans around the world. 2020 kesällä on tullut 550, no riippuen tietenkin mallista, vaan sinä vuonna. Mercedes-Benz is preparing to manufacture. Mä en ymmärrä, miksi Logitech käyttää edes webkamerassa USB-C. Olisivat laittaneet edes adapterin mukaan. Tämäpä, kyllä. Minä sanonkin sitten livessä tuosta, kunhan se. Ja varmasti teen vielä pienen video erikseen, että kun minähän olin ja menin siinä videolla vielä sanomatta, mulla löytyy se tuolta, vaan eihän sitä sitten ollutkaan. The applications for Omniverse in the automotive market are staggering. The same simulation technology that is accelerating AV development and used in manufacturing is also revolutionizing the way the interior vehicle is designed, tested, and even sold. Sitten minä alkoin vielä erikseen penkomasta kunnolla, kun hoksasin, ettei mulla oo emossa paikkaa eikä kotelo eessä. Siinä mielessä tuo Citadel-messi huono homma, kun ei oo tuolla no, pitää USB-C on tulevaisuus, no niin. I like the third one, but it partially occludes the speed panel. Needs to be fixed. Got it. Will do. DriveSim can also be used to validate that the vehicle design meets local safety standards.
Hey, the occupant monitoring camera? Let's adjust it so we can better detect distracted Sieltä driving. niin löytyy emosta USB-C-portti, mutta tuo Logitech-kamera ei toimi AS-Media USB-portissa. Joo. Eikö niin, tuosta oli puhe. Kyllä. Okay, let's start drive. On the highway, daytime with clear weather. Okay. Please activate drive chauffeur. Please change the confidence output to the center screen. All right. How does that look? M2 SSD. Onko great. Stop PC driving. 4.0 teraan? Let's change it from day to night. Sure thing. How's this? The night mode UI looks great. I think that's it. Thanks, team. The ability to test features in various configurations in simulation ja se niistä ultimately helps autoista. avoid costly mistakes. Joo, no And drive sim isn't just for kaksiteräinen, oho. developers. No Potential ei oo car paha, buyers jos can also tuohon benefit from the hintaan simulation tai platform, saa configuring and experiencing the ajatella. car from the comfort of their homes. Check out the music player. On se USB-C senkin puolen parempi, ettei tarvitse miettiä kuinka päin sen johdon kykensi. No joo, tuossa mielessä kyllä. From concept to customer Jos experience, ajatellaan niinku tätä minun mikkiä, niin tässähän ei ikävä kyllä oo USB-C, että siinä mielessä negatiivinen, vaan eipä tätä, siellähän se on tuolla pohjassa tuo paikka, joo. Eipä sitä voi tavallaan, mitä nämä maksaa ilman alennusta, niin 8,90 nämä Nossimmikin. On se 20 alennus käyttö. Joo, se kannattaa ehdottomasti käyttää se 20 alennus siltä StarCraftilta. Se on kyllä jännä palave. Nytkö se loppu? Kyllä se taisi olla... Kyllä se taisi olla siinä. Jep, siinä se oli. Joo, se oli siinä. Kyllä. Näin se oli. Ei siinä sen kummempia. Se oli siinä tuo. Mennäänpä tuonne Nvidia-sivulle äkki. Onhan sinne tullut jo jotta tuonne varmasti tuosta kortista. Eteenpäin tätäkään. Mennäänpä taakse. Helpompi kuin kirjoittaa suoraan tänne. No. Lisää tietoja näitä. Elikkä niitä. Onhan se, joo. No ei täällä ole mitään muuta vielä että onko täällä suorituskyky. Verrataan 3080 Joo, täällä sivulla, kyllä. Tuo oli hyvä peli tuo, jos tykkää Warhammer 40 000 Tarktide. Testasin itse tuossa. Joo, 939 oli alakain, kyllä. Sori kun menin noin nopeaa, minä vaan halusin nähdä äkkiä tuon. Joo. Onhan se tietenkin himmelekoneen hinta, että siinä mielessä. Kyllä siellä virtasuhteet, tokihan tässä, minä en tiedä onko tässä tämmöisissä niin käytössä sitä DLSS, varmasti on käytössä, koska tuolla on 220 käteisenä 34 saisi 2008, ihan sikaa hintaisia nämä näyttikset nykyään on. No 7000 XT maksaa paljon enemmän, ylimääräiset osat myydä. Kyllä niin välillä, jos ei ole käyttöä, niin välillä niitä kannattaa. Tämä on semmonen peli kans, missä tuo sätteen seuranta on ihan siisti juttu, kun ajatellaan mitä se ennen. Vähän niinku siinä kuakessa tuopi näyttävyyttä, joo.
Niin tosiaan tämä AMD-juttuhan on niinkin paljon aikaan kuin 4.30, eli puoli 5, 33 tunnin päästä. Hinnat nousee niin kauan kuin porukka maksaa korkeamman hinnan. Tuo on ihan totta, mitä Santerin tekkihin sanoo. Tuosta on monesti jossain tullut vasta, että mennään. Jaha, siellä on lataaneet uuden video, että mentäis boikottiin siinä, ettei maksettais, vaan sitten siellä kuitenkin aina on joku, joka maksaa sen hullun hinnan. Näinhän se on. Joo. Se kyllä, mitähän siellä tämä AMD on sitten tuomassa julki. No eihän tästä. Täällähän jo käydään hirviä keskustelua. 166 odottaa tuolla. Joo. Kaikki odottaa 7950X3T. Tai kaikki. Joku kirjoittanut, että en malta odottaa. Oisko tuommoinen tulossa? Pahaa sanoo. En oo itse seurannut noita huhut. On aina huhuja. Minä en oo itse oikein noihin huhuihin isommin uskonut, että kyllä se on vähän ollut tilanteen mukaan ja näin. Sitten kun ne näkyy nuo tulokset, niin ne Apple-tyyli kannattaa. Mutta ei se auta muutama jättää ostava, kun suuri osa ostaa. Niin, pitäisi AMD ja Nvidia myynnin laskea 30-40%, että laskisi hinnat kunnolla. Olihan niille tullut takkiinsa melko monelle siellä, tai monelle molemmille. Nvidia ei menettänyt hirveitä. Joo. Niin se on, niin se on. Voi. Kyllä. Se oli semmonen lyhkäsempi juttu, joo. Nyt kuitenkin ei koronavuosi niin ja mainos alhaalla. Jep. Joo. Eikä ne suuremmat ja suuremmat piirit, uudet valmistustekniikat hintaa ota yhteen ja muuten jäisi kehitys polkemaan paikallaan. Se on totta, että Nvidia ottaa törkeen suurta siivua itselle. No joo, se on. Tuolla ajattelemalla ei tapahdu mitään, vaan pitää itse lähteä toivoa, että vaan muutkin lähtee mukaan. Eikä vaan, että maksan nyt, kun ei muutaan kuitenkaan. Muutkaan kuitenkaan boikotoi. No joo. Ajattelin, että kannattaisiko minun käydä nytten katsomassa toi Iotekin uusin video. Mikin se aina repääsee. Se on miten haluaa. Tämäkin alkaa. Ei minä tämän pisempää, koska se on se. Tällä viikolla on tulossa näitä. Hiirihomma on tulossa tosiaan ja tuo kamerahomma yhtä aikaa live-striimissä sitten. Nyt ei ole vielä ihan tarkkaa siitä. Mutta semmosena aikana toivotaan, että pääsee edes jokunen katsomaan niin se on tulossa ja sitten tässä on muutama muukin juttu. No videojuttuja minä eilen jo tuossa vähän piti no yhdenlainen video myös tulee, kun käytän tuon näytönohjaimen auki. Käytin tosiaan tuo RTX-kortin auki. Ja vaihoin tahnat lämpöihinpä. Ei siinä vaan videolla käydään läpi se kortin aukaisu ja näin, vaan tässä sanoo jo valmiiksi, että lämpöihin ei vaikuttanut, vaikka siellä oli vähän töhnäkkät. Toki ihan ok tahnat, mutta vähän oli kuivat reunalta. Niin se on jo kuivattanut itteensä vuoden mainauksessa tuo näyttis varmasti kuinka pitkään yli siitäkin mainattu ja pellatut toki ja näin, niin 2 asteella laski lämmöt, että silläpä nyt ei ollut isoa merkitystä sillä tahnojen vaiholla. Nvidia on semmonen kuluttajien yhteistyökumppaneiden jaloille kusia, että sen tuotteita ei pitäisi missään nimessä ostaa.
Minä en ainakaan uutena voi hirviänä niitä höhkyttää, että mitä siellä on. 4090 hinnan ymmärretään tavallaan, mutta ei 4080. Voisi olla 500 hintaero vähintään. No joo, niillä kun ei ole iso. Luulisin, että tuo 939 hinta 4070 Ti-kortille vaikuttaa aika hyvin käytettyjen hintoihin. Näinpä. Ei voi enää pyytää sitten 3090 kortista 1000 euroa. Käymäpä katsomassa, onko niitä torissa myynnissä. Onhan näitä täällä vielä 1400 eurolla, mutta kohta se loppuu. Pitäisi tällekin laittaa myynti, että viestiä, että katsohan mikä sieltä on tulossa. Tämä on niinku ylihinta. Että katsotaan nyt mikä se on tilanne sitten. Että. Joo. No täällä on 950 Night Vision. Ostaako tuo vai ostaako 3070 Ti? Se pitäisi olla 700 eurolla myynnissä. 800. Vaihdettu muistien lämpötyynyt, koska se tuppaa olemaan tyyppivikaa tässä mallissa, vaikka ongelmia ei ollut, mutta ennakoivasti tehty. Vaihto ainoastaan 4090, muuten pelkkä myynti. Kuka alkaa vaihtamaan 4090? Huhhuh. Joo. Niin ja kyllähän tuo varmasti vaikuttaa vähän 3080-stenkin sitten. 550. Tämä on melko halapa jo. Voidaan puhua niin sanotusti halavasta. Toki hinta on kallis. 2 vuotta vanhasta näyttiksestä, no 3 vuotta melkein, mutta nyt voidaan sanoa, että 2. Tämän vuoden lopulla tulisi sitten se 3, niin Mutta tämä blower-jäähy tämmöisessä näytöohjaimessa, niin tekeekö se sitten äänekkää? Se on taas asia erikseen. Tees jäähdytyksen teho. Niin, paha sanoa, kun ei ole kokemusta näistä äkäisemmistä blower. Varmasti voi ajaa asiassa, mutta paha sanoa. OC Mode 1070 Gaming Mode. Melko korkealle. Joo. Eikö niin? No toki sehän on vaikka. Joo, ei mitään. 850. 2 kertaa 8. Tässä on normaalit nuo powerit. Joo. Nyt laskee myös 6900 XT hinta. Luulis. $3060 Ti hintaa koko ajan paineta. Tuohis saa myytyä tuon kortin varmaan jossain 300 euron liikkeellä pois. Ihan hyvä kortti. OK kortti tuolla jäähytyksellä. Mieluummin olisi jonkun tuommoisen, mutta itelle nyt riitti tuo ja sillä siisti. Joo. Minkä hintaisia ne on nyt tuolla Jimsillä nuo? Eihän ne vielä mihinkään vaikuta, mutta en ole nyt käynyt kattelemassa pariin päivään. Ja mitä täällä on näitä Radeon kortteja. Kyllä se mahtaa tämä Subhive Radeon tämä olla se halavin näistä uusista Radeoneista. Siellä vaihtuu kortti, jos sopiva löytyy. Nyt laskee myös, joo. Kyllä se näyttää maks tonni nopeimmasta näytöohjaimesta. Mulla jää maksamatta. Mulla hirvittää ostaa se 5008 X3Dkin vaan.
sitten se olisi 8 vuodeksi aina selvä tuo homma, kun sen ostaa, niin ei tarvi miettiä. Joo. Näitten hinnat tullut vähän alaspäin. Nämä ei ole pitkä aika, niin yli 500 €, niin nyt 460. Porukka ostaa. Kyllä. 399 tuo oli tuo. No katsotaanpa se. Nyt mulla meni sekaisin. RTX-kortit, onko täällä millä hinnalla nyt? Kun tähän verrattiin suoraan, niin kuin, no verrattiin, niillä oli tämä 3080 ja 3090 siellä, että onko täällä edes enää 3090 myynnissä. No eipä aleta etsimään. Kirjoitetaan se tuonne helpommalla päässä. Mennäänpä Googleen. Tää enää ostaa 1100 17 XT-korttia, kun tuo 4070 on niin paljon halvempi ja RT toimii. No joo, jos tuolla, kyllä se voi olla, että Radeoni joutuu tuota hintaa vähän puottamaan tuota. Ei enää puhutakaan sitten niin hirviästä jytkystä. Mutta se, että kykeneekö se, ei se varmaan kykene tuo 4070 Ti läheskään sinne suorituskykyihin tuota. Sittenhän se nähdään, kun testit tulee, että kuinka lähelle se raakassa tehossa ampuu. 3090. Tähänhän ne vertasi sitä 4070 Ti. Näitä oli muuten myynnissä eilettäni 700 €. Nyt, siis 800 €. Nyt on enää 1200 joku myy demotuotetta tonnilla. Huh. Aivan mahdotonta. Joo, ei se menee omaa aika, että nuo hinnat sitten vaihtuu tuolla ja näkyy tuolta, että kyllä. RT toimii paremmin. 3080 on nyt suurin piirtein sen hintainen kuin alussa oli. Jep, niin on. Ja sehän on siihen hintaan niin ollut ihan käypä kortti tuota kun ajatellaan, joo. Toki sen nyt pitäisi olla paljon halvempi, koska on tullut näitä uusia juttuja. Eikös AMD laske hintaa? Saksassa alkaa 999. Joo, oli joku huhu. Laitetaanpa vaikka. Halvi on täälläkin, niin ei se tämä ole paha. Tonni. Kyllä ne alkaa niinku pikkuhiljaa heilahella nämä hinnat. Pelottavasti tulossa ylityöt maksu. Tämä kortti kun menee sinne alle tonniin, niin jytky. Mutta silti kallis kortti. Itse otan jotta RX 7800 XT tai semmoista. 7700 XT, koska niissä he varmasti sitten vääntöä löytyy. Mutta striimaajan näkökulmasta, niin no tuohan se hoitaa ne striimijutut tuo kortti sitten, jos tämmöisellä pelailee tuolta, että ei siinä se vaan pitää se toinen konehomma. Jep. Onko täällä muualla missä? Jaa, olihan se Jimsillähi. No tämä on tämä niitten oma. Joo.
German. Katsotaanpa täältä vaikka joku saksalainen. No ei täältä saada mitään Case Kingistä mitään irti. Joo. Oho. Tuffi 1300. Huhhuh. Jättä 3 kuukautta parissa käymättä, niin 4. Joo, sehän se on, kun ei käy itellä ei mene rahaa alkoholiin ollenkaan. Sanotaanko näin, viime vuonna menikö mulla 20. Ehkä 20-30 euroa. Kaikki ne rahat niin omiin harrastuksiin. Tähän tietokonehommaan on käyttänyt. Mitä meni joskus vuosia sitten alkoholiin, jos silloinkin olisi vain tietokonejuttuihin älynyt käyttää. Joo. Ei ollut mukaan aika. Siinähän se kommenkortti on tuommoisella keltaisella värillä. Toxic Radium. Tämä on 6900 XT, joo. Kyllä. Kun on lapsia ja parit autot, niin ei tarvitse ostella mitään kallista ATK-roinaa. No se on totta, se on niin Ja sitten toisilla on lainoja ja kaikkia, että sittenhän sitä voi vasta miettiä jotain, kun on kaikki tämmöiset maksettu ja näin. Joo. Kyllä sen kun avovaimon kanssakin yhdessä asuttiin ja lapsia oli ja näin. Kyllä se oli välillä tiukkaa, kyllä sitä aina pärjättiin, että silloin ei tarvinnut ostella kauheana mitään. Toki sitten aina kun noita raivuuhommia ja noita tehnyt ja nyt on liiton rahalla, niin ei tässä nyt sillä lailla. Mutta nyt asuu yksikseen, niin se on taas vähän erilaista tämä elämä. Mitä? Taitaa tuossa GTX 70 Ti näyttiksellä olla säteenseurantatuki plus talo siihen päälle tietenkin kyllä. Toki vestarit meni 3 päivän 350 Ti alak, huhhuh. Ei ole Niki. GTX 70 ei ole ray tracing. Mistä sinä Niki tuo asia oot vetäs? Villelle sitten menee rahat väärään tarkoituksen, kun tuskailee vanhojen osien myyliä ja haluaisi päivittää 2080 Ti-kortin nopeampaa, mutta alkoholiin menee sitten enemmän. No päätöksiä kullakin. Eihän siinä, kun jätät se alkoholiin niin, että 3 kuukauden välein vähän. Tai sitten se tulee iän myötä, että se jääpi vähän pois. Joo. Paketissa lukee ja löysin videonkin siitä. Niin, se on se keinotekoinen sätteen seuranta, mitä ne suunnitteli 1606 ohjelmistopohjainen, mutta eihän ne ikinä ottanut sitä käyttöön Hevonkankka. Muistattako, kun tonni 660 on joskus, että siihen tulisi tuki ohjelmistopohjaisesti, jos en ihan väärin muista, niin siitä sätteen seurannasta. Laitetaanpa, että löytyykö siitä mistään juttu. Joo, täällä on testannutkin joku sitä, otahan, eipä olekaan, anteeksi minun vale. Täällä. Eiku missä? Tulee toimimaan Pascal-arkkitehtuurilla sekä GTX 1660 sarjan työn ohjaaminen. Minä en tuonne IoTekin-sivulle tunkevu sen kummemmin, ettei siitä tule mitään Katsotaanpa, onko täällä. Minusta se oli niin, että ne ohjelmistopohjaisena sitä survoo tuohon, mutta ei mitään sen kummempaa, mutta ei sitä kyllä ole kuulunut meikäläinen juttua ikinä, että se olisi noille vanhemmille korteille. Kalliimpia RTX-ohjainten lisäys säteen seurannan kiihdytys, kun se oli alun perin, että ohjelmistopuolella
Pistäpä Googlen GTX 1070 Ti Ray Tracing. Voihan me katsoa se. Voi hyvänen aika. Korkeintaan jotain ohjelma. En me katsomaan. Nyt se Nikillä. Sieltä lähti puolet katsojista pois. Is it work? Tuot oli tuvissa, mistä oli RT-ytimet poissa. Tonnissa eikä ole mitään RT-yt. Kyllä. Niin on tuosta 1600-sarjasta. Jep, siitä oli vaan se näpä äkkiä. Kyllä me sen verran uskalletaan käydä tuolla yhdellä sivulla. Niin. Ootapa nytten. Ei muista miten se piti Nvidia mukaan se Niin, ne on niinku tukeat. Käydään täältä nyt vähän sen lukaisemassa sen verran. Lainataan. Oliko täällä juttua siitä? Joo. Niin, ootappa nytte. Niin, ne on niinku suunnitellut, mutta niillähän ei ole ollut noita. Se on ollut enempi niinku ohjelmistopohjainen. Kannattaa käydä kun ei muista miten se oli tuo juttu, mutta tuo Nikin juttu nyt on vähän ouvompi asia. Minä en oo kuullut, että olisi joku käyttänyt jotain ohjelmaa tai jotain. Se on pakotettu, että FPS oli jotain 10, jos sitäkin. Joo. Eihän se ollut niinku mitenkään mahdollinen noilla 1660. Hyvä edes 2060-selläkään ja tämmöisillä. Hyvä, että tuollakaan monessa pelissä. Se on pakotettu. Mitä se Niki siellä vielä? TI. Se on Niki kattonut jonkun videon modilla laitettu tuohon peliin tuo. Et sinä saat minusta löysin video yhdestä pelistä. Et sinä saat millään lailla toimimaan muuten kuin modailemalla noita juttuja. Ohjelmistojuttuilla laitettu toimimaan, ei mitään. Siellä ei ole mitään RT-ytimiä eikä muuta. Sen sijaan Niki, täältä löytyy sulle kortti, missä on. Osta pois, osta pois. Täällä on mahdollista vähän korkeampaankin FPS. RT on. Kuhaa höpötä, en minä on myymässä. Arvasi oikein 10 FPS. Joo. Joo, eiköhän me lopeteta tähän tuohon Nikin GTX 1070 Ti mahdottomuut. Eiku mikä se oli? 1070 Ti Ray Tracing tuki. Pötyy puheeseen. Se on tosiaan varmaan jollain ohjelmalla, niin kuin joku mainitsi, pakotettu tai jotain. En tiedä. Vähän niin kuin aikanaan on 1660 kokeiltu sitä ja näin, mutta se ei ole onnistunut. Ja kun ei ole tehoa, niin ei ole tehoa. Ja hyvä, että noissa nykykorteissa on tehoa, vaan kun on se DLSS ja Radeonilla on FSR. Ja minä löysin sen tuen GPU-zeta. Elähän vaan mennikin sekoittelemaan siellä mitään kortteja. Kiitoksia kaikille, kun olitte mukana kaverina katsomassa tuota.
Nvidia juttua, vaikka ei siellä nyt mitään ihmeellisempää tullut. Eikä sitä kyllä varmasti kukaan oottanutkaan mitään sen kummempaa. Äsken se oli tuolla tyylillä saa GTX 660 kortin RT tekemään 0,5 fps nopeudella. Joo, äskenhän se oli laatikossa. Joo, se Nikillä on jostain tuo RT-juttu pamahtanut päähän. Minä en tiedä. Aina kun minä pelaan jotain, niin se tulee, että saako RT-jutun päälle. Toki minä ymmärrän, että haluttaa nähdä ja näin vaan. Ei sitä käyttää sitä semmosissa pelleissä, mistä siitä on iloa. Ja semmosella kortilla, millä sitä pystyy käyttämään. Toki nyt jotta Cyberpunkkeja ja näitä vaan, että onnistuu se käyttö. Witcherissä ei onnistunut, kun se ei ole vielä toimintakykyinen se peli. Niin lopetellaan tämä striimi noihin Niki GTX 1070 Ti Ray Tracing on juttuihin. Kiitoksia kaikille vielä, toistan nämä sanat, kun olitte kaverina seuraamassa. Ja siitä tulee sitä AMT siitä striimistä sitten. Minä itse ainakin hyökkäistä aamulla puoli viisi seuraamaan ja näin. Vilikastaahan tuo Nikin kuvaa vielä tuolta pikku hetki. Onko väärennetty jo? Onko manipuloitu? Ei me nähdä, liian pieni. No niin, nyt mulla meni sekaisin. Otetaanpa tuo liian pieni kuva. Se aina Niki laittaa niin pienenä. Minä en saa noita auki tuolta sitten. Tallennetaanpa tuo kuva, jospa se sitten. Korvaa. Vilikasta. Avaatko sen hiiven rullalla? Aukasen aina rullalla, joo. Elää sinä poika rupia siellä. Joo, mihinhän se meni se kuva mulla nyt? No niin, nyt minä sen sain tallennettua tuonne. Piti laittaa väliä nytten, no niin. Laiton tuonne, tallensin tuosta näyttökuvaa. No niin, nytten tuota. Ray tracing. Mitä valehtelua se tämmönen? Se on ollut jo pitkään vissiin sitten täällä ohjelmistopohjaisen. Mutta kokeilepa, minä haluan nähdä video sitten, kun nää testaat toimiiko. Eihän tästä nyt kellään kannata mitään liioittelua. En oo tiennyt, että tuommoinen on tuolla. Tokihan se on sitä niinku 1660 on tiennyt, vaan en tiennyt, että näilläkin on tuo. Ootko nää hetkonen Triverteit Tese 05 2022? Onko tämä sinun omasta otettu? Mikä peli olisi hyvä testata sitä sateenseuranta? Vaikka Cyberpunkki, ihan mikä vaan. Otat pelin, mikä tukee ray tracingia ja nappaat sen päälle. Nimenomaan, joo. Mutta et sinä Niki pysty sillä pelaamaan, niin yksinkertaista se vaan on. Toki ihan voit kokeilla vaan. Kun ajatellaan, että tällä RX 6600 teki tiukkaa vääntöä. Full HD:llä Cyberpunkissa 22-30 fps. FSR Ultra Qualityllä. Se 2.0 Qualityllä ja näin. Niin kyllä se on mahdottomuutta, kun siinä ei ole mitään noita osia. Cyberpunk on just sopiva sun kortin tehoille. Kyllä. Joo, semmosta. Mutta joo, eiköhän me tähän noihin Nikin sannoihin vielä kerran
nyt on mennyt vahingossa tuolta tuommoinen päälle, niin taustalla. Niin näihin lopetella tämä striimi. Kiitoksia vielä kaikille, kun olitte paikalla seuraamassa. Jäi ne puheet kesken, niin seuraamassa kaverina striimiä ja näin. Eihän sieltä häviä juttua tullut, mutta olipa kuitenkin. Ja katsotaan nyt sitten, miten käydäänkö vielä jälkipyykkinä AMTltä kuitenkin. Minä sen liveenä vejään tänne, jos jaksan ja näin. Niin. Se pitäisi 4:30 olla aamulla ylhäällä. Kyllä kai sitä jaksaa nousta ja näin, mutta se on sitten torstai-aamuna ja siitä tulee erikseen vielä iltapäivästä keskustelu live tai jottava tekniikka live. Vähän tämmönen erikoisempi viikko, joo. Kiitos. Eka kortista tulee hardware-tasolla Ray Tracing ja RTX. Kyllä, näin se on. Siellä se on tullut ensimmäinen. Eikö se Cyberpunk olekin maksullinen peli? Kaikkihan ne on. Mahtaako olla yhtä peliä, missä olisi sätteen seurantaa? Mutta joo, kiitoksia kaikille ja kiitoksia Jääkerille, Joppukselle ja Nikille ja Santerin tekille ja Villelle ja kaikille muille, ketkä oli paikalla. Ei muuta kuin hyvät illanjatkot, meikäläinen. Katsotaan tässä muuten, jos kiinnostaa Twitchin puolella ehkä 8:15 pari tuntia mikä se oli se pelin nimi? Metroa vaan. Näihin sanoihin lopetellaan yksinkertaisesti, joo. Kyllä. Ei muuta kuin 3D-markki siitä löytyy Ray Tracing. No niin, siellähän sen voi sen testata. Ei muuta kuin jos kiinnostaa, niin 7:15 tuolla Twitcherin puolella. Kyllä. No niin, morjens ja kiitoksia.